Kalastaja Vesan työpäivä alkaa, kun muu maailma vielä uinuu. Hänellä on monet verkot nostettavana auringon ensisäteiden aikaan. Puhtaasta ja raikkaasta vedestä nousee osa tämän aamun ainutlaatuisesta saaliista. Jokaisen verkon nosto on täynnä jännitystä ja kunnioitusta luontoa kohtaan. Tämän aamun ainutlaatuinen kalasaalis sisältää ahventa, kuhaa, haukea ja siikaa. Kun kalasaalis on noudettu verkoilta, kalat laitetaan heti jäihin, jotta ne pysyvät mahdollisimman tuoreina. Kalat pakataan huolella autoon ja 15 minuutin matka K-Supermarket Karjaan kalatiskille voi alkaa. Vesa tuo juuri pyydetyt kalat kaupan kylmiöön, josta Karjaan kalamestari seuraavaksi siirtää ne palvelutiskille asiakkaiden ihailtavaksi, jossa ne säilyvät tuoreina koko päivän. On kunnia-asia tarjota parasta mahdollista lähiruokaa, joka on vastuullisesti kalastettu perinteitä kunnioittaen. K-Supermarket Karjaan kalamestari tarjoaa ilmaisen fileoinnin ja parhaat vinkit täydellisen kalan valmistukseen. Meiltä löydät myös aina tuoreet lihat ja muut mestarikokkiemme maukkaat ruokaratkaisut arkeen ja juhlaan. Tervetuloa K-Supermarket Karjaan monipuoliselle palvelutiskille, jossa tarjoamme päivittäin tuoretta ja paikallista kalaa.